Arkiaamu Ruovedellä, kotirannan vanhainkodissa. Potilaspaikkoja on 38, asukkaita on parikymmentä enemmän. Lääninhallituksen mukaan hoitohenkilöstö on ylikuormittunut, potilaat ovat entistä huonokuntoisempia ja hoitajat ikääntyvät. Sijaisia ei löydy ja henkilökunta uupuu yhä pahemmin. Potilaita on ollut siis monta vuotta ylipaikalla ja nyt rupeaa hoitajien pinna loppumaan. Ihan sen takia, että käsiparit ei riitä. Ruoveden kunnanjohto on herännyt vanhainkodin kriisitunnelmiin. Ensiavuksi on päätetty pistää hakuun kaksi hoitajan virkaa. Apuvoimien löytyminen on kuitenkin epävarmaa. Ruoveden ja lähikuntien työvoimatoimistoissa ei työttömiä hoitajia ole ollut enää aikoihin, eikä kauempaakaan ole tunkua. Mut ongelmana on nyt se, että sairaanhoitajia ei tahdo löytyä tänne pitkäaikaishoitoon. He ovat näissä akuuteissa paikoissa karanneet Norjaan ja muualle ulkomaille. Ja jos ajattelee nuoria sairaanhoitajia, ja itse muistan nuorena, että kyllähän sitä tykkäsi seikkailla noissa isoissa keskussairaaloissa ja vähän sitä actionia piti olla enemmän. Ja tämä on vähän semmoinen vaivaistalo, varmaan tulee näiden nuortenkin mieleen. Monen syrjäisen pikkukunnan tavoin Ruoveden vetovoima on heikko nykyisillä hoitajamarkkinoilla. Pienen kunnan vanhustenhoito on hoitajien rankinglistan alinta kastia. Kyllä mä näen, että nyt on tultu niin kuin siihen taitekohtaan ja on tämä tavallaan niin kuin katkeroidutaankin siihen työhön ja alaan ja omien voimavarojen riittämättömyyteen. Ja hoitajat on myöskin enempi tänä päivänä työntekijöitä, he saavat palkan ja heillä on elämässä muutakin kuin tämä työ. Suomalainen korkeakoulutettu sairaanhoitaja on haluttua työvoimaa kansainvälisillä hoitajamarkkinoilla. Kymmenisen vuotta sitten toteutetussa tutkintouudistuksessa opistotasoinen sairaanhoitajakoulutus lakkautettiin ja koulutus keskitettiin ammattikorkeakouluihin. Sairaanhoitajakoulutuksessa opistoasteella niin ei ollut niin paljon tieteellistä, kriittistä ajattelua kehittävää oppiainesta kuin mitä on ammattikorkeakoulussa. Korkeakoulutetut sairaanhoitajat tuntevat arvonsa, eivätkä enää myy ammattitaitoaan halvalla. Parasta työtarjousta etsitään yhä useammin Suomen rajojen ulkopuolelta. Kuntatyönantaja joutuukin kilpailemaan hoitajaresurssista kansainvälisillä markkinoilla. Ensimmäisenä vuonna on tullut kirjeellä pyyntöjä esimerkiksi Australiasta. Siellä olisi 2-3 kertaa parempi palkka, halvemmat asunnot. Sinne kosiskellaan jo. Millaista palkkaa on luvattu? Tämä on reilusti parempaa palkkaa kuin Suomessa. Semmoista suurin piirtein 5-6000 euroa palkkaa kuussa luvattu siihen Suomen 2500 ehkä, niin se on aika hurja ero siinä palkassa. Tutkintouudistuksen arvostelijoiden mukaan korkeakoulutetut hoitajat ajattelevat kriittisesti ja puhuvat palkasta, vaikka pitäisi hoitaa ihmisiä. Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiirin johtaja herätti kuukausi sitten kohua arvostelemalla julkisesti korkeakoulutettujen hoitajien käytännön osaamista. Pirkanmaalla sairaanhoitopiiri ryhtyy itse kouluttamaan tarpeitaan vastaavia sairaanhoitajia. Sairaanhoitaja Antti Vehkalahti myy kodinkoneita, vaikka hänellä olisi pätevyys hoitaa ihmisiä. Vehkalahti valmistui sairaanhoitajaksi 90-luvun lopussa tilanteessa, jossa avoimia virkoja ei ollut tarjolla ja sijaisuuksistakin tapeltiin kynsin hampain. 7 vuotta sitten ei ollut terveydenhuoltoalalla työpaikkoja. Sen takia joutui sitten vähän miettimään muita ratkaisuja. Sitten löytyi tämmöinen mahdollisuus tulla kaupan alalle ja mikä siinä, se oli sitten niin kuin hieno valinta ja tuntui hyvältä. Terveydenhuollon ulkopuolelle ajautuneille sairaanhoitajille olisi nyt kysyntää. Sairaanhoitopiirien henkilöstötoimistoista on jo jalkauduttu rekrytointireissuille kauppoihin ja toimistoihin. Voisitko ajatella vielä työskenteleväsi sairaanhoitajana? Tällä hetkellä on todella vaikea kuvitella, että olisin sairaanhoitajana, koska tykkään omasta työstäni paljon täällä. Ja toisaalta terveydenhuoltoalan nykytilanne ei houkuttele mitenkään erityisesti sinne palaamaan. Myös rahalla on merkitystä. Koulutusta vastaava työ ei houkuttele, koska kodinkoneiden myynnistä maksetaan paremmin kuin ihmisten hoitamisesta. Palkkaus, se on parempi tässä työssä kuin olisin sairaanhoitajana. Totta kai sekin on yksi tekijä, miksei sitten niin houkuttele vaihto sille alalle. Pahenevaa hoitajapulaa yritetään paikata hätäapukoulutuksella. Tarjolla on pika- ja päivityskursseja. Hoitajiksi perehdytetään muiden alojen työttömiä, maahanmuuttajia sekä muille aloille aikoinaan hakeutuneita sairaanhoitajia. Kävisikö sinulle
ensi viikolla niin vaihtaa tuota vuoroa. Tuossa on tullut tuo yksi sairausloma. Kaikkialla ei ole hoitajapula. Hoitajia ja hoitotyötä välittävillä yrityksillä ei ole vaikeuksia hankkia hoitajia palkkalistoilleen. Meillä on tullut useita kymmeniä ja vuosista takaisessa haussa tuli 110 hakemusta. Ja silloin siinä niin kuin tuli se totuus siitä, että hirveän moni näistä hoitajista oli todella valmis lähteen vakituisesta virasta julkiselta puolelta, kun halusi vaan töihin yksityiselle puolelle. Hoitajavälityksen näkymät ovat erinomaiset. Keikkahoitajien markkinatilanne paranee käsi kädessä kuntien hoitajapulan kanssa. Osa kunnista on jo joutunut turvautumaan reppuhoitajiin. No meillä on toimilupa toimia jo näin, että me vuokrataan työvoimaa ja sitä koko ajan tehdäänkin. Terveyskeskuksessa hoidetaan vanhuksia ikkunattomissa huoneissa. Lähi- ja perushoitajaliitto SuPerin mielenilmaus Ruoveden torilla. Vanhustenhoitoon vaaditaan pikaisesti lisää käsipareja. Henkilökuntaa täällä on, mutta ei ole riittävästi. Piinapenkkiin pistetty kunnanjohto ihmettelee, miten liiton vaatimus parista kymmenestä uudesta hoitajan virasta kyettäisiin käytännössä toteuttamaan. Ammattiliitto neuvoo nostamaan palkkoja, parantamaan työoloja ja tarjoamaan työsuhdeetuja. Oikea hinta hoitajan työlle olisi 3000 euroa nykyisen 2000 sijaan. Nyt ehkä se asennemuutos on tapahtunut, että ne katsoivat, että ei heitä pitää niin asianmukaisesti kohdella, ja se tarkoittaa, että on väkiä ja on palkkaa. Jos määrää lisätään, niin palkkaa ei vastaavasti ole mahdollisuutta nostaa sitä, mitä henkilöstö sitten itselleen vaatii palkkaa. Hoitajat ovat liian kauan kunnioittaneet kutsumustaan. Ammattitaidolla on kuitenkin hintansa, muistuttaa ammattiliiton puheenjohtaja. Pienten kuntien täytyy ryhtyä esimerkiksi rantatonteilla houkuttelemaan hoitajia. No, ehkä vielä, mutta ei varmaan pahitteeksi olisi, vaikka niitä löytyisi sitten.